ovat nuoret urheilijat. Varkauden kaupungissa järjestettiin asuntomessut kesällä 1991. Tuota tapahtumaa varten voidaan todeta urheiluseurojen järjestäytyneen ensimmäistä kertaa yhtenäiseksi koalitioksi vuonna 1990. 3 vuotta myöhemmin urheiluseurat ry virallisesti perustettiin. Nyt olemme siis juhlimassa järjestön 10-vuotissynttäreitä. Varkauden asuntomessut sijoittuivat ajallisesti sen hetkisen nousukauden viimeisiin hetkiin. Asuntomessut antoivat merkittävän mahdollisuuden seurojen lisäansioille, sillä vain eri seurojen voimakkaalla yhteistyöllä oli mahdollisuus toteuttaa ne työvelvoitteet, mitä vastaan potti oli jaettavissa. Mikään seura yksin ei olisi niistä järjestöistä selviytynyt. Beachvolleissa Varkauden Amigan Laura Antikainen. Laurakin on paikalla. Hänellä on hyviä meritteitä Suomen alueen beachvolleen kiertueen menestyseen junioreissa. Esteratsastus ja Amanda Sutsko. Onko Amanda päässyt? Tuolla Amandakin paikalla. Amandalla on muun muassa Itä-Suomen aluehallimestaruuskilpailu ja moniluokan kultamitali. Hiidossa Elina Söderholm. Elinäkin on päässyt luntaa vähän tuolla. Taipaleella Elina on päässyt hyvin mukaan. Elinalla on muun muassa Suosavan piirimestaruuksia perinteisessä ja viestissä. Jalkapallo Annukka Kukkonen, VJK Junior. Annukkakin on paikalla. Hänellä on naisten piirisarjahopea ja B-tyttöjen piirisarja bronssimitali. Ja ehkä maineen kansainvälis Annukalla on Umpihankin maailmanmestaruuskilpailut helmikuussa nopea mitali VJK joukkueessa. Judossa Sanna Häyrinen. Sanna ei ole päässyt paikalle, vaan onko on sieltä tulossa. Ja Sannallahan on nuorten olympiapäiviä ja tuoden esiin kopea ja niin edelleen merkitty. Jääkiekossa Hanna Soininen, Varkauden Kiekkoseurojen juniori. Hannakin on paikalla. Jääpallossa Mari Luippo, VP35. Jääpallo kyllä naisten laji, mutta Marista on tullut tietoa, että hän ei olisi paikalla. Kaukalopallossa Steffi Gustafsson. Rickbandin Team 87 on myöskin paikalla. Kouluratsastus Henna Lankinen, Varkauden urheiluratsastaja. Ja Hennakin tulee tässä punapaitaisena ja Steffi tulee sitten sieltä valkeassa paidassa. Voisi kyllä kuvitella, kun Steffillä on tommonen podi häntä, niin olisi ollut kouluratsastaja. Ei ole. Hän on myös selvä. Sitten lippupallo ja Kerttu Auvinen Varkaustiirissä. Sieltä tulee Kerttu lippuheiluen tai tukkaheiluen ainakin. Lentopallo Anu Maria Olli Varkauden Namiin. On Anu Maria siellä ihan takaa, mitä lähti tulee. Pesäpallo Sanna Pyykkö Kuutilan kisaa. Sannan osalta ei liikettä näy, joten ilmeisesti Sanna ei päässyt paikalle. Suunnistus ja Elina Natunen, Savon suunta. Myöskään Elinaa ei täällä näy. Taitoluistelu Anu Rinne, Varkauden Tarve. Sieltä Anu tulee. Tulee Anulla merittejä. Voittajia kakkosia kansallisista kilpailuista viime talvena tässä Varkauden hyvinvuodessa lajissa. Tennis ja Sira Salo, Varkauden tennisklubi. Sieltä Sira tulee. Uinti Elisa Vilhunen, Varkauden uinti. Elisakin lähtee. Elisan osalla on
hyvin paljon myöskin menestystä nuorten kesäkisoissa, voittoja, eli nuorten kesäkuineissa ja myöskin naisten sarjissa, niin se on jo merittiä takana. Ja sitten vielä yleisurheilu, Petra Pakarinen, Markalle Kenttä Veikka. Ja Petrakin tulee paikalle. Petralla on menestystä Hannes Junior Gamesissa ja naisten 17-vuotisten tyttöjen kisoissa. Ja se kisoi kuusi. Tässä on meidän 13- ja 16-vuotiaat tytöt, jotka ovat paikalle päässeet. Ja nyt Tuomo Pekkonen, Varkauden urheiluautoilija. Sieltä Tuomo tulee. Beach volley, Pasi Hyvärinen, Varkauden tärä. Pasi paikalla on, sieltä tulee. Pasihan on lentopallon puolella, joiden vain joukko edustaa. Golfissa Jukka Tiihonen, Kartana Golf. Jukka taitaa puuttua. Hiihdossa Jani Konttinen, Varkauden urheilija. Siellä Jani tulee. Janilla on myös pirimestaruusmenestyksiä hiihtokupeissa Pohjois-Savon golfiklubin mestari. Jalkapallossa Juuso Kuronen, EJK Juniori. Sieltä Juuso tulee. Juusolla myös Veijoni ja juniorikupin voitto ja piirisarjan hopea. Judossa Leo Shevchenko ja Jamal Arasi. Leo tulee sieltä, on nuorten esim. Hopea mitalla. Jääkiekossa Ville Kosunen, Markkanen Kiekkoseuran juniori. Sieltä tulee, ja tässä yhteydessä on pyydetty myös palkitsemaan 17-20-vuotiaille jääkiekosta Tuomas Ikonen, joka Tuomas paikka on. Tuomaksella on ilmeisesti lähtö edessä ja sen takia tässä yhteydessä Tuomas palkaa. Jääpallossa Mika Maijanen, VP35. Jääpallon osalta oli tieto, että pojilla on myöskin tehtäviä tuolla parhaillaan pelattavassa huippukärkiottelussa VP35 Vols. Tämä täytyy jakaa myöhemmin. Kaukalopallo, Lauri Piik, ensipallon juniori. Sieltä Lauri tulee. Lentopallo Davis Tipskis, Varkauden tarve. Sieltä Davis tulee, pojillakin oli tänään ottelut, mutta hyvin ovat ehtineet painoa. Paini ja Antti Ville Uusaro, Varkauden tarve. Siellä Antti Ville tulee. Antti Villellähän on esim. Hopeaa tältä vuodelta 76-kiloisessa 17-vuotiaissa. Pesäpallo Isä-Pekka Sorjonen, Kurtilan kisapallo. Sieltä EP tulee. Myöskin yleisurheilussa hyvin menestynyt nuori mies. Ja salibändi Panu Paukkonen, Varkauden tarve. Sieltä tulee Panukin. Salibändissä varmaan olisi enemmänkin harrastusta, mutta tilaa vielä vähän
kestävä. Speedway, Aki-Pekka Mustonen, Varkaus Racing Team. Sieltä Aki-Pekka tulee. Suunnistus Jukka Loikkanen, Loikkanen Savon suunta. Sieltä Jukka tulee myös. Jukalla on myöskin AM-nuorisokapin hopea mitali, viesti hopea sijaan ja niin edelleen. Tennis ja Tapio Männistö, Varkauden tennisklubi. Sieltä tulee Tapio. Uinti ja Henni Venäläinen, Varkauden uimari. Hennikin tulee, Hennikin on hyvin sijoittunut oman ikäkautensa suomalaisessa tilastoissa. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisempänä yleisurheilu, Riku Parkkinen, Varkauden kenttäveijari. Onko Riku päässyt paikalle? Ei näy Rikua, joten näin pääsemme aloittamaan tämän palkintojen jaon. Palkitsijat, olkaapa hyvä. Niin varmaan olisikin, kyllähän lentovaloilijoista varmasti sielläkin menestyisivät erittäin hyvin. No sitten on Speedwayssä Aki-Pekka Mustonen, Varkaus Racing Team. Kuinka susta on tullut tämmöinen Speedwayn harrastaja? Suomessa on itse paljon. No, sinä on paljon varmasti. No niin, mitäkin. Monta Speedwaya sulla on pyörässä? Siis aina yhdessä pyörässä? Juu. Missä sä harjoittelet? Voitko sitä harjoitella nyt esimerkiksi, ettei täällä ole jääkiekkoa, että voisi harjoitella? Joo, kesällä sitä harjoittaa niin. Niin, varmastikin, mutta näin jääspiikkeitä sitäkin sä oot siis harrastanut. Ei, oikeastaan se on ihan hullu. No ei hänetä, kun tämä se heti tiesi, että Aki-Pekka minkään huujalla ei lähde. Onko siinä parasta se, kun pyörä menee semmoista slattia sieltä sitten pitkin, kun viimeitä ajaa? Ja 20-vuotiaat tytöt. Ja tyttöjen osalta S-ratsastuksessa palkitaan ratsastusseura Hakkapeliittojen Elina Tiin. Elina on paikalla. Hänellä myös kultamitali tai Suomen aluehallimestaruuskilpailussa. Jalkapallo, Henna Kurote, Varkaus JK ja VJK juniorit. Sieltä Henna tulee. Henna on myös ollut naisten joukkueessa, piirimestarin joukkueessa. Judossa Tiia Hyvärinen ja Maharashi. Sieltä Tiia tulee. Ja Tiialla on jo kansainvälisenkin menestystä, Roborin kansainvälisen turnauksen pronssimitaali ja niin edelleen. Kaukalopallo Maija Laitinen, Rikpänni Tiip 87. Onko Maija paikalla? Ei näytä olevan liikettä. Koulun ratsastus, Jonna Kosunen, Varkauden urheiluratsastaja. Jonna on paikalla. Ja hänellä on tuntiratsastajilta Suomen aluemestaruuskilpailujen menestyksiä ja koulun ratsastuksen osalta takana. Lippupallo, Sonja Suomalainen, Varkaus Piirros. Onko Sonja paikalla? Ei näytä olevan. Lentopallo, Malla Murtomäki, Varkauden Namiikko. Malla on paikalla ja A-tyttöjen esim. Sarjaa ja Povelkup-menestystä viime kesältä Pieksämäen. Pesäpallo Emmi Kallio, Kuntilan kisapoja. Emmi on paikalla ja hän oli seurassa paras
tyttöjuniori tänä vuonna. Suunnistus Eija Vestelun Savon suuntaan. Eija on paikalla ja Eija on ollut Venlojen viestissä naisten sarjassa ja nuorten Jukolassa myös mukaan. Taitoluistelu ja Annika Kaupanen Markkanen Tarmo. Sieltä Annika tulee jotenkin äsken ihan toisen näköinen asu. Eli Annika on myöskin kovalla taitoluisteluiden kutsukilpailuissa pronssimitalilla ollut. Tenniksessä Hanna Matikainen Markkanen tennisklubi. Annakin on paikalla. Ja sitten uinti ja Teija Partanen, Markkanen uimari. Teijalla on naisten SM-kisoissa 17-vuotiaiden tyttöjen kuutossia, niin nimenomaan perusuinteissa sekä hallissa että kesäuinteissa. Tässä ovat ne tytöt, joita seurat ovat esittäneet, ja Markkanen on osannut, eli on päättänyt palkkaa. Eli palkitsijat asiat. Tiko Hiisalo-Markaus-Pilas. Antti on paikalla. Beachvolley Timo Leikas, Markkanen Tarmo. Tippa on paikalla. Golf Ville Liuska, Markkanen Golf. Ellen osalta ennakkotieto oli, että ei pääse vielä enää olevan. Hiihto Juha Valko-Virta, Markkanen Urheilija. Juha on paikalla. Juhalla on muun muassa kirjastuskirkkoilu viestiessä ja henkilökohtaisia menestyksiä. Jalkapalloja Teemu Sutinen, Markkaus HIIK ja VJK Juniori. Teemu on paikalla. Teemu Hankala on nykyisen edustusjoukkueessa. Judo Joonas Lappalainen, Jama Arash. Joonas on paikalla. Nuorten esim. Kultamitalin viides. Ja nuorten esim. Vuonna koetunut. Jääkiekkoja jaettiin, seuraavaksi jääpallo Esa Niiranen, VP35. Taitaa olla kämärillä töissä. Näyttää siitä. Kaukalopallo Mikko Korhonen, Etsopallo Juniori. Mikko on täällä. 2003 Veijuniori esiturnaukset nelosui Etsopallo Joukko. Lentopallo Antti Siirtola, Keski-Savon Mateeri. Tästä tiedän jo, että Antti on tällä hetkellä Raisiossa, siellä on kehässä paperin joukkueessa. Raisu voimaa vastaan. Paini Antti Mustonen, Markkanen Tarmo. On paikalla SM Suomen mestari 86-17-vuotisessa. Pesäpallo Jarkko Kilpeläinen, puhuttuna Pisapallo. On Jarkkokin paikalla. Se on paras poikajuniori tänään. Sami Bändi, Sami Pelkonen, Markkanen Tarmo. Sami on paikalla. Speedway Tuomas Reinikainen, Markkanen moottoripyörän urheilija. Tuomaskin näyttää tulevan. Ja suunnistus Mari Saavalainen, Savon suunta. Mari on paikalla.
Ja vielä uitti Lauri Vilhonen, Varkauden uimari. Varkinon paikalla nuorten esken vitoinen 18-vuotiaiden 100 minuutissa. No niin, pojat ovat estraalilla ja palkitsijat alkavat jälleen työnnöksi. Uhkaavasti tuo Turunen Savon suunta. Siis on paikallaan.
kuka on ensin pitkän matkan kisoista ja normaalimatkan sijoista omassa sarjassaan hyviä sijoituksia. Ja yleisurheilu Riikka Pakarinen ja Varkauden kenttäveikot. Riikka paikalla. Eipä taida olla. Joten nämä kuusi tyttöä. Alex kuuluu riskiryhmään ja aatokset sai viehtymään, että nyt mä lähden lenkkeilylle. Mutta mitä pahan panis ylle, no jotta välineen huppuhommo, jotta omituista on. Ja Alex vinttikomeron kun kapas, niin toppa pompan siellä tapas. Pattiinit löys rutistunneet ja pussihousut kutistunneet. Ja lopuks piähän kiänti vilsan kieri on nyrkipä kuntoilemaan vieri. Mutta kumpias vuos, niin paris varkas, suinpäin Alex parkoo karkas. Ja naiset vastaan tulleet eivät, kun ne piiloon vastaan meitä. Mutta Alex, vai on nyt jo tuntoo, kohentaa ne omokuntoon. Ja siinä amerikkalainen jalkapallo, Jarmo Koponen Varkaus Steelers. Jampa on tämän kesän tappiottoman joukkueen pelirakentaja. Siitä tuli kakkosdivaarista voitto. Autourheilu jäärata, Jani Rantala, Varkauden urheiluautoilija. Ei näyde Jani. Jani olemme paikalla. Autoilu, Endurance Saloon. Anu Pohjola, Varkauden urheiluautoilija. Hans löytyy. Sitten autoilu rallisprintti, Esa Kauhanen, Varkauden urheiluautoilija. Saakin on paikalla. Beachvolley, Jussi Savio, Keski-Savon Pateri. Voin ilmoittaa, että ei ole paikalla. En tiedä lopputulosta, mutta Pateri oli 2-1 häviöllä kolmen erän jälkeen Raisiossa Loivua vastaan. Toivottavasti Jussi ratkoo siellä asioita. Duathlon, Markku Savolainen, Triathlon West Team. Paikalla. Ja hän on Duathlonissa muun muassa joukkuekilpailun pronssimitalimiesessä kisoissa. Esteratsastus, Kimmo Kinnunen, Akkapeliina 71. Paikalla. Tämän vuoden voittaja Kiuruvedellä Kuvansissa. Omissa kisoissa. Sitten golf, Mikko Nieminen, Kartanon golf. Ei näyttäisi liikettä olevan, joten golfareille toimitetaan palkinnot seuraavaksi päättäjäisiin. Sitten hiekanumainen jääpeisto, Timo Koivisto, klubi Huka. Tästä olen saanut tiedon, että Timo aplodi täällä paikalla, mutta olen saanut tiedon, että Timo ei tänne ole päässyt. Hänellä on kyllä aika upea lista täällä löytyy, nimittäin maailmanmestaruuskilpailut Kanadassa, Viinassa ja kansainvälisiä kilpailuita Italia, Espoossa, edelleen Belgiassa ja sen kilpailussa hopeamitalia ja jääveistossa kultamitalia. Eli todella pätevä kaveri. Jalkapallo, Jari Pennanen, Varkaus JK. Jari tulee sieltä, no niin. Katse haki ihan väärästä suunnasta. Judo Arne Pitkänen ja Marasi. Annamme jo. Aplodit Arnelle. Arne on edustustehtävissä. Hän on nimittäin tällä hetkellä kilpailemassa Pietarissa Pohjoismaiden joukkueessa omassa sarjassaan. Vastassa siellä on Venäjää, Japania ja niin edelleen. Todella mahtava tapahtuma Arne. Hän on miesten kultamitalimies, joukkueen kultamitalimies ja Pohjoismaiden mestaruus hopeamitalimies. Ja pari viikkoa sitten otti pronssia Finlandia kupissa. Sitten jääkiekko Timo Savolainen, Varkauden kiekkoseura. Töissä, eli kiekkoilemassa. Jääpallo, Harri Kauhanen, VP35. Joo, Harri Kauhanen.
tulemaan ei ilmeisesti ihan vielä, vaan tuolta kämäriltä oli tieto 10 minuuttia ennen loppua. Kärkiottelu VP vastaa Oulun Luistiseura. Tilanne oli siinä vaiheessa 6-1 VP. Sitten kaukalopallo, Tommi Huominen. Enso pallo. Tommi ei kyllä ole, sen tiedän, ei ole tuolla matkalla. Enso palloa pelaa tällä hetkellä pohjoisessa, mutta Tommi on töissä, eli Könäpelon koulu 50-vuotisjuhlat on parhaillaan ja Tommi on siellä opettaja. Ja poissa on myöskin lentopallosta Kutis Atas, Keski-Savon Pateeni. Hän on siellä Raistossa. Seuraava ryhmän moottoripyöräily jäärata. Timo Immonen, Varkaus Racing Team. Road Racingista, Essen Bronssia, EM-turnauksessa myöskin oli mukana. Ja jääradalta Essen Hopeaa, Bronssia, Bronssia tällä kaudella. Moottoripyöräily Road Racing, Eki Kaulama, Varkaus Racing Team. Eki on Varkauden kaupungin lähettiläänä tuolla Euroopan mestaruusradoilla EM-kiertuetta. Kävi opettelemassa tänä kesänä, ensi vuonna se jo sujuu. Moottorikelkkailu Iiro Paatero, Varkauden moottoripyörän urheilija. Paini, Eetu Tolvanen, Varkauden Tarmo. Eetu on aplodeja, Eetu on poliisien. Suomen Suomisen hopeamitalimies ja taitaa olla poliisi töissä tänään. Pesäpallo, Teppo Muttilainen, Puhuntilan kisapoja. Teppo on täällä salissa. Ja Puhuntilahan taas yrittää uusi poimin ensi vuonna nousua. Potkunyrkkeily, Antti Torvinen, Varkauden kickboksi. Anttikin on paikalla. Potkunyrkkeilyn Essen bronssimitalimies 67 kiloissa tältä vuodelta. Poriedus Marko Damski, Varkauden kurssiseura. Siinä paikalla Saimaa Rankin kokonaiskilpailun voittaja tältä vuodelta. 6 eri osakilpailua. Pöytätennis Tommi Hämäläinen, Varkauden Tarmo. Tommi on myöskin paperimies ja saattaa olla siellä koneen vierellä. Salibändi, Juha-Matti Hokka, Varkauden Tarmo. On paikalla. Kolmas divarin pistepörssin kakkosmies viime kaudella. Shakki, Timo Airas, Varkauden Tarmo. Paikalla. Timolla on kaksi peräkkäistä Varkauden mestaruutta tässä lajissa. Speedway, Henri Molari, Varkauden moottoripyörän urheilija. Henriä ei taida. Eikö tule? Kyllä. Suunnistus, Tomi Ruutiainen, Savon suunta. Tomi oli hiihtosuunnistuksen EM-kilpailussa Italiassa, Viestissä vitonen. Ja monia muita hyviä saavutuksia viime kaudelta, jota sairaus vähän sotti. Tennis, Jukka Kasanen, Varkauden tennisklubi. Jukka on myös päässyt paikalle. Voimanosto, Mika Kinnunen, Varkauden Tarmo. Mika on Esen kultamitalimies yleisen 52 kilon sarjassa Heikki Vonneruksessa. Ja yleisurheilu, Juha Hakuli, Varkauden kenttäveikot. Juha ei näytä paikalle päässeen, joten palkitsijat olkaa sitten hyvät.
vaiheessa se on mihinkään, mutta seurattavat itse sen arkin. Beachvolleyn osalta tänne kutsutaan Päivi Kilpeläinen, Varkauden Navi. Päästä. Golf, Elsi Korhonen, Karjalan Golf. Ei myöskään näy liikettä. Lentopallo, Arja Hyvärinen, Varkauden Navi. Arja on paikalla. Arjalla on 4-5 Suomen mestaruus sisäpelissä ja 5 golfissa. Ja 40 hopea mitali. Myöskin onko se 5 golfissa vai lentopallo? Sisällä, just. Sitten Petaankue ja Iri Hämäläinen, Varkauden Tarvonta. Hän on seurannut Suomen mestari ja singlipelin 18. Suunnistus, Tuija Karkkonen, Savon suunta. Tuija on paikalla. Yleisurheilu, Mirja Lappalainen, Varkauden Kenttäleijona. Tuijalla oli sen pyöräsuunnistuksen osalta pikamatka kultamitaali, normaalimatka bronssi, eli suunnistukseen kuuluu, että tämä normaali suunnistus ja äsken Tomin esittelemä hiihtosuunnistus ja myöskin pyöräsuunnistus. Tytöt voitte ottaa vähän askelia tänne päin, niin otetaan sinne komeita bronssia sitten myöskin rinnalle. Katsotaan näitä tyttöjä, niin mitä tuolla veteraanin sanalla on aikamoisia merkityksiä. Mitä veteraania vielä? Miehet! Ammunta Pertti Kauppinen, Varkauden ampuja. Pertillä on 70-70 kokutaloja ja apapiisi toimittaa ilmapistoon. Duathlon Arto Kainulainen, triathlonista tiimi. Arto Kainulainen, viimeistä kirjoittaa. Duathlonin esikisoissa omassa sarjassaan ollut 8. sijalla tuolla varaavassa Italiassa ja Viron mestarikin on ehtinyt triathlonissa monta muuta. Golf, Kalevi Pehkonen, Kartana Golf. Kalevi ehtineen. Golfilaisia on aika paljon pois, niin onko hänelle kisat käynnissä. Jalkapallo, Jari Räisänen, Varkaus JK. Monivuotinen pallopelaaja nyt veteraaneissa ja myöskin seuran johdossa. Jääkiekko, Markku Natunen, Laakasen. Laakasijalta järjestetään nyt yhdessä turnauksia. Jääpallo, Mihal Kliivov, VP35. Jäähdyttelemässä, niin tarvitse missä, mutta muistetaan heitä sitten erikseen. Lentopallo, Jarno Valo, Varkauden Navi. Eikä näytä Jarnokaan päässä, Valo mies saattaa olla töissä. Petaanien, Matti Penttinen, Varkauden Tarvonta. Seuraajassa niissä trippelikisoissa. Suunnistus, Tapio Tikkanen, Savon suunta. Yleisen liittosuunnistuksen sarja 45, normaalimat pikamatkalla kutoon viestissä hopea. Tennis, Kalevi Koponen, Varkauden Tennisklubi. Teemu Juutilainen, triathlonistiin. Omaraatoimistakin menestyksiä. Triathlonissa perusmatka 3. Uinti, Jouni Paukkonen, Varkauden uimari. Ja kaiken haastattuimin harjoittelun ohella seura puheenjohtaja. Sitten vammaisurheilussa Timo Pulkkinen, Pohjois-Savon sokeat ja heikkonäköiset.
me ollaan yleisurheilun hallin ja sitten myöskin siis hallin jäsenemään. 3000 metrillä ja hopeaa 800 metrillä. Voimanosto, joku vastakkainen tarkkauden tarve. Artikkelia tekemässä seuraavaa voimanomeroa varten. Ikämiesten 40 ja se bronssimitalimies yleisen kisojen viitonen ja Euroopan mestaruuskilpailujen viitonen. Ja yleisurheilu Toivo Pelkonen varkauden kenttäveikko. Toivo paikallaan. Toivotaan läpi justien maratonien ja puolimaratonien palkintosijoituksia erilaisissa ylpeydä muissa kisoissa. Palkitsijat, olkaa sitten hyvät. Eli nyt alkaa tämä ennätystalko. Mika Kinnunen, 120 kiloa nauhaa. Kymmenen kiloa oman ennätyksen yli. Ylös meillä oli helpompaa.